futuristeja. Siirrymme aikakoneella vuoteen 2036 ja meidän panelistimme miettivät nyt ääneen sitä, miltä EU 20 vuoden kuluttua näyttää ja mitä historioitsijat ja asiantuntijat EUsta nimenomaan tästä ajasta vuodesta 2016 20 vuoden kuluttua kirjoittavat. Kai Mykkänen, miltä sinun visiosi näyttää? Niin, en tiedä olenko sitten ekonomistina enemmän marksilainen kuin Väyrynen tässä oli, koska itse uskoisin, että me kuitenkin meidän poliitikkojen valinnat integraatiopolitiikassa on enemmän semmoista sattumavärinää, joka kulkee semmoisessa suppilossa, jonka sitten yhteiskunnan pohjavirtaukset asettaa. Ja tässä suhteessa se, mitä kirjoitetaan 20 vuoden päästä, niin riippuu musta ennen kaikkea talouskasvusta ja sosioekonomisten erojen hillinnästä ja painosanalla sosio. Että se, että jos meillä jatkuu kehitys, jossa jakaantuu eurooppalaiset globaaleihin voittajiin ja toivottomiin pysyvästi häviäjäksi itseään kokeviin ihmisiin, niin silloin meillä on hajoava Eurooppa, joka myöskin häviää maailmankartalla merkitystä. Väittäisin, että jos katsotaan nyt 20 vuotta taaksepäin vuoteen 1996, olimme optimisteja. Rakensimme euroa, laajentumista, hymnejä, perustuslaista haaveiltiin. Se tyssäsi siihen, että finanssikriisi puhalsi sen kerman tästä kakusta ja jäljelle jäi näkymä, jossa liian moni kokee olevansa häviäjä. Ja tässä suhteessa silloin mä olen kuitenkin optimisti siinä suhteessa, että 20 vuoden päästä kirjoitetaan, että finanssikriisin jälkeisellä vuosikymmenellä Eurooppa-projekti oli vähällä kokea haaksirikon, mutta eurooppalaiset kansallisvaltiot ennen kaikkea löysivät kyvyn reformoida hyvinvointimallinsa 2000-luvulle, eli enemmän sitä, mitä olemme 15 vuoden aikana nähneet Saksassa, vähemmän sitä, mitä näemme Ranskassa, ja toivottavasti Suomi tietysti pääsisi myös tähän reformoimmin imuun. Ja silloin meillä on mahdollisuus siihen, että meillä on luottamuspääomaa laajentaa ja syventää sisämarkkinoita, laajentaa EUn puhevaltaa ulkopolitiikassa, mitä täälläkin on paljon peräänkuulutettu, ja meillä ikään kuin pysähtyy tämmöinen EU-krapula, joka estää kehityksen, ja se vaihtuu semmoiseen luontevaan jännitteeseen eliitin ja ikään kuin hitaammin EU-integraation suhtautuvan kansalaisten enemmistön välillä, mutta että päästään eteenpäin. EUlta se mun mielestä myös edellyttää kyllä itsekritiikkiä toimivammassa muodossa kuin tähän asti on nähty siitä, että nyt kun on vuoden ollut suuren valiokunnan jäsen, niin uskaltaisin sanoa, että aika iso osa niistä säännöksistä, jotka meidän läpi virtaa, eivät kuuluisi EU-tasolla tehtäviksi säännöksiksi. Ne ovat ikään kuin ylimääräistä byrokratiaa ja kaikki tarkoittavat hyvää, mutta väärältä tasolta. Se ei ole meille ongelma, osaamme byrokratiaa tehdä itsekin, mutta se vie sitä luottamuspääomaa niistä asioista, joissa EUn oikeasti pitäisi olla vahva. Nämä maat, jotka menettävät kilpailukykynsä, niiden ainoa keino on yrittää sisäisellä devalvaatiolla ja kovalla menoleikkauspolitiikalla palauttaa kilpailukykyä, tervehdyttää taloutta. Ja se on äärimmäisen kova sosiaalinen hinta, joka siitä maksetaan. Isoja kriisejä. Kai Mykkänen. Niin, en ole varma, että onko se sisäisen devalvaation sosiaalinen vaikeus sen suurempi kuin ulkoisdevalvaatiossakaan. Me suomalaiset muistamme tietysti 90-luvun alusta viimeksi, että se on kanssa kipeä tie. Pikemmin sanoisin, että se on poliittista kyvyttömyyttä, jos ei voida yhteisen valuutan oloissa ja niin, että jokainen kantaa vastuun omista veloistaan, niin ottaa hyötyjä siitä sisämarkkinoista myöskin euron osalta. Mä en tiedä tästä, mistä kriisi lähtee, no siihen tavallaan vastasin tuossa omassa puheenvuorossakin, ja kyllä mä itse kokisin jotenkin vahvasti, että tämän EUn ikään kuin uuden euroskleroosin se taitekohta kuitenkin oli enemmän se 2008-2009, kun tämä finanssikriisi iski, kuin 2004 laajentuminen tai muut siihen liittyvät tapahtumat. Ulkopolitiikan osalta voisi sanoa niin, että tässähän olisi sellainen momentum nyt Euroopalla, että jopa Briteistä selvä enemmistö toivoo EUlta vahvempaa ulkopoliittista otetta, ja Venäjä on ehkä vähän provosoinut EUta vahvistumaan tässä suhteessa, mutta se on varmaan aika paljon nyt kiinni sitten unionista, että pystyykö lunastamaan tässä suhteessa paikkansa. Esimerkiksi pakolaiskriisin osalta niin näytöt on EUn osalta aika huonot, että se on selkeästi asia, jossa pitäisi tehdä yhteisiä päätöksiä, koska meillä on vapaa liikkuvuus ja se joutuu täysin uhatuksi, jos ei siihen päästä, mutta toistaiseksi sitä solidaarisuutta ei ole riittänyt edes täysin marginaalisiin taakanjakopäätöksiin edes tilanteessa, jossa jokainen järkevä ihminen ymmärtää, että ilman yhteistä politiikkaa tässä asiassa niin me vaarannetaan unionin perusasiat. Mutta EU on rakentunut tämmöisten aika isojen asioiden varaan. Mikä voi olla tulevaisuudessa se olemassaolon oikeutus? Tässä on huolissani kahdesta asiasta ja niitä kysyisin. Ensimmäinen on se, että tämä maahanmuuttokriisi on tuonut esille ja voimistanut EU-maiden sisällä erittäin vahvasti vastakkainasettelua
mielipiteitä, ääriliikkeitä. Mutta sitten toisaalta EUn sisällä maiden välillä on selkeä kahtiajako itäisen Euroopan maiden ja vanhempien jäsenmaiden, läntisempien EU-jäsenmaiden välillä. Tämä minusta on erittäin suuri haaste EUn yhtenäisyyden kannalta. Miten te näette tämän? Niin, tuossa katson näitä PEV-instituutin tuoreita mielipideanalyysejä Euroopasta, jota he toki tekivät vain 10 merkittävän maan osalta, mutta kuitenkin niin tämä oli yksi sellainen, missä näkyy iso ero. Että siis monessa muussa asiassa ollaan menty samaan suuntaan tyytymättömyyteen EU-kohtaan. Samalla tavalla toivotaan ulkopoliittista johtajuutta EUlta enemmän, mutta tässä suhtautumisessa maahanmuuttoon ja EU-rooliin siinä on iso ero juuri niin kuin tässä Petteri Orpo kuvasi, niin erityisesti itäisen Euroopan ja sitten ehkä vielä tässä vanhoissa jäsenmaissa niin, että Pohjoismaissa kaikesta hankaluudesta huolimatta niin suhtaudutaan paljon maltillisemmin tähän kuin sitten monessa muussa Keski-Euroopan Britannian alueella. Että tämä on ehdottomasti sellainen, että jos katsotaan 10 vuoden tähtäimellä, 5 vuoden tähtäimellä, uskon, että tämä maahanmuutto on jopa ihan ratkaiseva niin kuin EUta hajottava tai voimistava seikka. Vaikea olla kovin optimistinen, löytää niitä lääkkeitä, että mistä se löytyisi se usko, että yhteisellä ratkaisulla se saadaan sitten hoidettua, kun nyt mun mielestä vuoden aikana tässä on lähinnä kunkin jäsenmaan omista toimista sitten riippunut se, miten tämä on onnistunut. Ja siinä ehkä sitten kuitenkaan näiden isojen Saksan muutaman muun jäsenmaan niin kuin johtajuus ja auktoriteetti ei riitä samalla tavalla kuin ehkä talous- ja perinteisemmässä ulkopolitiikassa, jossa se on samalla sanoen muuten myönteinen asia se Saksan johtajuus niin Suomen kannalta kuin koko Euroopan kannalta, että muuten tämä hajoisi ihan käsiin. Mutta ehkä tässä täytyy toivoa sitä, että kun ensin kokeillaan kaikkia muita ratkaisuja, niin lopulta löydetään se oikea. Ja lopulta löydetään se kyky saada Puola ja muutamat muut maat hyväksymään yhteinen linja ja myöskin teknisesti sitten se tapa, jolla Eurooppaan maahanmuuttoa hyväksytään ja ne yhteiset linjaukset tarpeeksi tarkasti niistä ikään kuin kriteereistä, koska muutenhan tämä ei toimi tämä pakka. Kai Mykkäselle ihan lyhyt kommentti ja sitten mennään seuraaviin kysymyksiin. Joo, mä siihen vaan halusin vielä kiinnittää huomiota, että mua ei tässä maahanmuutossa oikeastaan, jos loppujen lopuksi katsotaan nyt muutaman vuoden säteellä, niinkään huoleta se, että tuleeko Eurooppaan 2 vai 5 miljoonaa ihmistä. Se on joka tapauksessa alle prosentti EU-väkiluvusta, eikä se oikeasti Eurooppaan mullista, mutta kuin symbolisti. Mutta se on huolestuttavaa, miten nopeasti tämmöinen niin kuin humanismin kermavaahto on onnistuttu puhaltamaan ikään kuin Euroopan päältä tämmöisellä heilahduksella, ja miten se vaikuttaa jo nyt siihen, että myöskin EU-kansalaisten halukkuus auttaa muita jäsenmaita on selvästi tullut alaspäin, että brittikeskustelussakin menee iloisesti sekaisin Euroopan sisäinen maahanmuutto ja sitten tämä Lähi-idän maahanmuutto, ja siltä osin niin meidän täytyy löytää myöskin se Eurooppa ratkaisuna tähän maahanmuuttokriisiin, koska muuten se ei johda ainoastaan siihen, että ovet suljetaan ikään kuin rytinällä ja hankalalla tavalla kansallisvaltioittain, vaan koko tämä Euroopan idea saattaa tässä niin kuin samalla valahtaa alas. No mikä on Suomen näkemys tällaiselle syventyneelle talousyhteistyölle ja mitä sitten ne, jotka ovat euroalueen ulkopuolella, jotka sitten jarruttavat teitä siinä ja haluavat olla mukana, pysyä siis ulkona, vai mitä pitää tehdä? Kiitos. Niin, kiitos kysymyksestä talouspolitiikkaan liittyen. Ja itse en usko, että legitimiteettiä löytyy seuraavan 20 vuoden aikana siihen, että merkittävästi ikään kuin finanssipoliittista valtaa siirrettäisiin EUn yhteisille instituutioille. Se tulee olla kansallisvaltio, jolla on legitimiteetti kerätä kansalaisilta pakko ottaa veroja ja niitä sitten käyttää. Ja itse olen sitä mieltä, että on aika tärkeää, että se valta ja vastuu on samoissa käsissä. Ja siinä mielessä, kun nyt rahaliittoa kehitetään, niin katsoisin itse, että ehkä tärkeämpää kuin tehdä monimutkaisempia ja monimutkaisempia sääntöjä, jossa on se vaara, että mitä monimutkaisempia ne ovat, niin sitten niitä ei kyllä noudata senkään vertaan, niin olisi selkeyttää asetelma, missä määrin meillä on yhteisvastuuta ja missä määrin meillä sitten on oikeasti no bailout-sääntö voimassa. Ja itse uskon, että kyllä se niin kuin velkavastuu täytyy olla kansallisvaltiotasolla niin, että siitä pystytään irrottamaan, kuten nyt on onneksi pitkällä jo tiekin, niin sitten mahdollisimman paljon ikään kuin yksittäisen jäsenvaltion velkajärjestely pankkijärjestelmän systeemisestä kriisistä, niin että meillä on isojen pankkien osalta yhteinen ratkaisumekanismi, yhteiset talletustakujärjestelmät ja näin poispäin. Mä en usko, että meillä on legitimiteettiä eikä todennäköisesti talouspolitiikan tehokkuuden kannalta järkeäkään pyrkiä semmoiseen yhteen eurooppalaiseen ikään kuin finanssiliittoon, saati sitten yhteisvastuuseen kaikesta taloudenpidosta. Ajatus. Miten te paneelissa suhtaudutte lisääntyneeseen pohjoismaiseen yhteistyöhön EUn sisällä ja miten se voisi kehittyä? Kai Mykkänen, Pohjolan yhteistyön tiivistäminen. Niin, EUn hajoaminen olisi
minun mielestäni myöskin pohjoismaiselle yhteistyölle, Pohjoismaiden merkitykselle, vaikutusvallalle, taloudelle tappioksi, mutta tästä Suomen, Ruotsin, Pohjoismaiden yhteistyöstä EU-sisällä, niin voisi sanoa, että jospa se viimein löytyisi se tapa tehdä sitä myös käytännönläheisemmin, ehkä laajemmalla spektrillä. Et itse muistan, kun olen ollut esimerkiksi erityisavustajana elinkeinoministeriön puolella ja nytkin katsonut paljon talouspolitiikan kautta asioita, niin meillä virkamieskunnassa minusta voisi olla astetta enemmän alttiutta ottaa se puhelin käteen, joka kyllä ulkoministerien ja hallituksen jäsenten kädessä kuluu, soittaa, puhua ruotsalaisten kollegoiden kanssa, katsoa niitä yhteisiä kantoja läpi. Helposti piirretään vaan Suomen kartan kautta. Ja yhden konkreettisen esimerkin vaan sanon, että kun meillä usein unohtuu esimerkkejä, missä olemme onnistuneet, niin yksi semmoinen vähälle jäänyt on se, että yli 200 miljardia euroa 20 vuodessa hyvinvointia on tuonut pohjoismainen sähkömarkkina, joka on onnistuttu luomaan nimenomaan Pohjoismaiden yhteistyöllä. Seuraavien vuosien aikana, kun Euroopassa siirrytään yhä enemmän vaihtuvatehoiseen energiatuotantoon, niin samantyyppisen järjestelmän onnistunut luominen koko Pohjois-Euroopan, ehkä koko Euroopan alueelle, on yksi ihan konkreettisia asioita, jotka voisi hyvinvointia luoda kansalaisille, leventää, laajentaa sisämarkkinoita uudella segmentillä ja osoittaa, että Eurooppaa tarvitaan, yhteistyötä tarvitaan. Ja tässä suhteessa esimerkiksi Pohjoismaat voisi ottaa aloitteen käsinsä, koska meillä tämä nyt toimii. Niin mikä on se tie, miten EU voisi saavuttaa uskottavuuden tämän tulevan 20 vuoden tai lähempänäkin ajankohtana, niin nimenomaan kansalaisten ja äänestäjien silmissä? Joo, kiitos Sampo Terholle hyvästä kysymyksestä. Ja kyllä mä sanoisin, että se pääresepti on back to the basics, että mennään niihin asioihin, joista on kaikille hyötyä. Sisämarkkinoiden luominen, 4 vapautta. Meidän sukupolvi vaan Sampon kanssa kokee ne jo itsestäänselvyydeksi. Et eilen juuri tuossa puhuttiin yhdessä kaveriporukassa, niin 4/5 ajatteli, että viisumivapaus Ranskaan toteutui varmaan heti sodan jälkeen. No tosiaan se tapahtui vasta 80-luvun loppupuolella, jolloin tämä koetaan itsestäänselvyyksiä. Nyt tarvitaan niitä uusia näyttöjä siinä käytännön elämässä, talouskasvua, hyvinvointia, turvallisuutta luovissa asioissa. Ja sitten vastaavasti kyllä sanoisin, että vetäytymistä semmoisesta sääntötulvasta, ja siihen tarvitaan joku toimiva metodi, niin kuin tuossa aluksi esimerkin sanoin. Ja meillä on paljon sellaista pientä turhaa, joka jatkuvasti tulee. Et sanotaan tällä hetkellä pannaan Suomessa vaikkapa direktiiviä merialuesuunnittelusta. Voi olla, että Romanian rannikolla tarvitaan erillinen direktiivi tästä, mutta Suomessa meillä on YVA-menettelyt, maakuntakaavoitus, vesiluvat, ympäristöluvat, niin mielestäni tämä on sen tyyppistä, joka helposti aiheuttaa juuri sitä skleroosia, että menee se luottamuspääoma niihin tärkeisiin sisämarkkinoita ennen kaikkea syventäviin asioihin, joilla se luottamuskin sitten palautuisi. Mun arvio on se, että jos Brexit toteutuu, niin varsinkin ulkopolitiikassa palataan Lonto, Berliini, Pariisi asetelmaan. Ja onko tämä ikään kuin suurvaltojen paluu Suomen kaltaisen maan etu? Niin kyllä ihan oivallinen huomio mielestäni tämä, että mihin se saattaisi johtaa esimerkiksi Venäjän suhteiden hallinnassa, koska Iso-Britannia ei todellakaan häviä kartalta eikä geopoliittiselta kartalta, vaikka se Brexitin tekisikään. Ja minusta on selvää, että isot jäsenmaat johtaa Euroopan ulkopolitiikkaa pitkään. Ennen kuin se painopiste siirtyy komissiolle, niin en tiedä, ehdinkö minä sitä nähdä eläessäni, mutta on erittäin tärkeää Suomen kaltaisen maan kannalta, että se silti tehdään ikään kuin EU-instituutioiden puitteissa ne päätökset, myös sen kannalta, että miten me sitten kommunikoimme naapureidemme kanssa asiasta, että se on EUn yhteinen linja, vaikka se käytännössä toki siinä johtavia rooleja on, jäsenmaan koolla on siinä vaikutusta. Ja kyllä mä kans pelkään, että nimenomaan tämä Brexitin vaikutus, vaikka joku saattaa ajatella, että sehän ikään kuin laukaisee tilanteen, jossa voidaan helpommin sopia sitten jäljelle jäävän joukon kesken, niin ennemminkin käy juuri näin kuin Matti Vanhanen kuvasi, ja sitten voi myöskin olla se riski, että syntyy semmoinen itseään ruokkiva kierre siitä, että jaahas EU jälleen koki epäonnistumisen, no ei siihen ole luottamista sitten sen enempää taloudessa, maahanmuutossa kuin missään muuallakaan, ja se henkinen kierre on ehkä oleellisempi kuin se, että toiveajattelu siitä, että jäljelle jäävän joukon kanssa voitaisiin pärjätä. Että täytyy todella toivoa, että tämä viikko menisi hyvin ja sitten myöskin ensi viikko ja sitä seuraava hyvin riippumatta tuloksesta, että päästä sitten järkevään järjestelyyn. Mikä esimerkiksi teidän nähdäksenne EKP-rooli, pitäisikö se ottaa vahvemmin rooli työllisyyden edistäjänä, investointien edistäjänä, millä tavalla, onko tämä talouspolitiikka, kun tässä on kehuttu, että se on onnistunutta, niin se voi olla makrotasolla näyttää siltä, mutta sitten kun mennään ihmisten tasolle, niin se on juuri päinvastoin, ja tässä kytee pommi. Mitä EU voi tälle asialle tehdä? Mielenkiintoinen kysymys. Työttömyys ja syrjäytyminen sisäisen turvallisuuden uhkinahan mainitaan myös tässä valtioneuvoston ulko- ja turvallisuuspoliittisessa selonteossa. Mitä vastaatte? Kai Mykkänen aloittaa. Niin, tässäkin kyllä itse koittaisin pitää suhteellisen selvinä ikään kuin roolit, että mikä on kenenkin vastuulla ja vallassa.
Ja EUn vastuulla, EKP-vastuulla on makrovakauden ylläpitäminen, ja sinänsä mun mielestä Euroopan keskuspankkikin ehkä olisi voinut vähän nopeammin tulla ikään kuin elvyttävään moodiin, mutta nyt on aika tapissa elvyttävän moodin kanssa kyllä, ja siihen en kovin voimakkaasti usko, että me lähtisimme isossa mitassa ikään kuin EUn kautta elvyttämään, ja myöskin jäsenvaltioiden tilanteet on niin erilaisia, että se olisi vaikeaa saada toimimaan järkevästi ja myöskin oikeisiin kohtiin meneen. Että kyllä sitten taas kun puhutaan finanssipolitiikasta, talouspolitiikan virityksestä, sen valitsemisesta, että miten voimakkaasti painotetaan reformeja, miten voimakkaasti sitten ikään kuin tukijärjestelmiä elvyttävässä mielessä lyhytaikaisesti, niin on enemmän sitten kansallisvaltion vastuulla ja kuuluukin olla kansallisvaltion vastuulla. Valitettavastihan se pohjavire kuitenkin, mitä erityisesti Etelä-Euroopan tragedioissa nyt nähdään, on semmoisen katteettoman kulutusjuhlan pohjavire, joka perustui siihen, että me tarvitaan euroa sisämarkkinoiden hyötyjen saamiseen, mutta on tunnustettava, että niillä säännöillä, joilla pelattiin, jossa markkinat uskoo, että lopulta pelastetaan tuhlaajapojat, niin luotiin tilanne, jossa se euro kyllä kärjisti tiettyjen maiden ylivelkaantumista, ja nyt maksetaan sitä velkaa sitten aika kovinkin inhimillisinkin panoksiin. Onko Euroopan unioni valmis tämänkaltaiseen massiiviseen apuun Afrikalle? Joo. Kuitenkin muistuttaisin, että absoluuttinen köyhyys Afrikassa on selvästi helpottunut viimeisen 20 vuoden aikana. Me ollaan ikään kuin semmoisen kynnyksellä, jossa voi olla, että Afrikka kytkeytys aidommin teolliseen kauppaan, teolliseen järjestelmään. Ja mä uskoisin, että Euroopalla erityisesti on enemmän tehtävissä kauppapolitiikan keinoin sitomalla Afrikkaa myönteisesti markkinatalouteen kuin ehkä kaatamalla sitten ikään kuin rahaa, jota myös kyllä tarvitaan, mutta että painottaisin tässä laajempia keinoja, kun katsoo pelkästään niitä euromääräisiä panostuksia, joissa se väistämättä se mahdollisuus on aika rajallinen. Että mä en halua olla Afrikka-pessimisti, ja se nousu lähtee siitä, että avataan mahdollisuuksia heidän olla osa globalisaatiota ja sitä arvonlisäketjua, joka koko ajan on muutoksessa, ei niinkään siitä kaadetusta rahasta. Voisiko Suomi, Ruotsi, Tanska yhdessä tarjota jotakin Euroopalle, jotta löydettäisiin yhteinen linja, mitä tulee kotouttamiseen, vai pitääkö kunkin maan erikseen hoitaa tämä integraatio itse? Niin, mä oikeastaan vaan kiittäisin siinä mielessä kysymyksestä, että kyllä tämä työllistäminen, jos sanotaan vielä suoremmin kuin kotouttaminen, niin on varmasti ihan ydinasia. Meillä Suomessa ehkä erityisesti, kun meillä ei ole ollut massiivista ikään kuin pakolaisperäistä maahanmuuttoa samassa mittakaavassa, niin tämä on haastaa tietyllä tavalla järjestelmät verrattuna esimerkiksi Saksaan, jossa se on monella tavalla tutumpi tilanne. Ja mä itse painottaisin koko ajan semmoisia ratkaisuja, jotka realistisesti antaa mahdollisuuden ihmiselle semmoiseen nousujohteiseen kokemukseen, että hän on aktivoitu, pääsee kiinni talkoisiin, työharjoitteluun, muihin, ja välttäisin sellaista, että me helposti ikään kuin tämän meidän hyvän hyvinvointiyhteiskunnan sisään sysäämme sitten syrjäytymään ihmisiä. Tämä on ihan ydinkysymys, jossa toivottavasti Pohjoismaat voisivat, niin kuin edellisen kysyjän mallin mukaan, niin kehittää, kun meillä on hyvin samantyyppinen kuitenkin tämä yhteiskuntajärjestelmä tällä hetkellä, niin oma malli, jota kenties sitten muissakin maissa voitaisiin, mutta mä luulen, että moneen muuhun maahan verrattuna, niin meillä on myös paljon opittavaa, koska meille tämä on uudempi asia, erityisesti Suomessa. Kiitos. Mä palaan tähän Paavo Väyrysen kommenttiin oikeastaan, ja tuossa on jo jonkun aikaa muhinut päässä se ajatus siitä, että mehän kuviteltiin talouskriisin jälkeen palaavamme globalisaatio ja siihen, että kaikki syleillään kaikkia tässä maailman suuressa kasvavassa demokratiasaatiossa, mutta nyt näyttää siltä, että me ollaan valtaintressien ajamana päädytty geotalouteen, jossa ikään kuin taloutta käytetään politiikan välineenä, ja tässä kommentoitiin aikaisemmin, että ei ole tarkoituksenmukaista EU muuttua suurvalta-ajattelua edistäväksi alueeksi, mutta se ei voi jäädä ulkopuolelle tämän globaalin moninapaisuuden ja niin kuin puolelta siihen, että EU hajoaa pieniksi palasiksi eikä pysty tuomaan vastapainoa nimenomaan demokraattisten arvojen ajamana tähän, niin millä politiikka-alueilla sen pitäisi erityisesti itsensä profiloida? Ja nyt ei ole pelkästään se sisäinen legitimiteetti, vaan nimenomaan se ulkoinen keskustelu, että missä sen pitäisi näkyä ennen kaikkea. Niin kyllähän se ulko- ja turvallisuuspolitiikka olisi se, jolla on kansalaisten tilaus, ja vähän viitaten myös Ville Niinistön kysymykseen ja myöskin Leena Mörttisen kysymykseen, siellä vahvuutta, ja siihen tarvitaan kyllä pehmeiden keinojen lisäksi myöskin sitä turvallisuuskykyä, eli jos siitä tulisi projekti seuraavalle vuosikymmenelle.